Hirvi. Ihan paton läski on niin maistamassa Lapin liha, kylmäsavustettu pornoleike. No niin, hitaasen niin pornoa maistamaan. Sieltä auki. Tuoksu on tommonen ihan miellyttävä ja tältä leike näyttää. No, kokeillaanpa sitten miltä maistuu. Vähän jotenkin mautonta. Tämmönen vähän megaburst-tyyppinen tämä on. Joo, ominuuden mautonta porno on. Se varmaanko aika vähän rasvasta on pornoliha, niin sen takia se vähän sitten varmaan makua vie. Tämä on nyt kyllä vähän pettymys, että tämä on kyllä aika kallista tavaraa. Enemmän maku olisin toivonut. Arvosnaksi annetaan tälle 2/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hervellistä, niin otetaan vähän niin punaista maitua. Oi. Tekipäs se höpy. Noin, olkaahan immeisiksi. Se on morjes.